niin säästetään ne loppuun, niin voidaan sitten keskeyttää nauhoitus ja jutella lopussa semmoiset asiat. Mutta mä oon tosiaan Tiina Vermaate, mä oon täältä Pirkanmaan ELY-keskuksesta etäkaupan valvoja ja tervetuloa tänne etäkauppia velvollisuuksia koskevaan tietoiskuun. Mä voisin jakaa tuosta nyt tätä meidän päivän agendaa, mitä mä tässä jo pilautinkin. Eli se on tämän näköinen, eli meillä on tänään Tarja-Riitta Blauberg ympäristöministeriöstä kertomassa etäkaupasta ja tuottajavastuusta EU-lainsäädännössä. Ja sen jälkeen meidän tiiminvetäjä täältä ELY-keskuksesta tuottajavastuutiimistä Teemu Virtanen kertoo meille vähän jätehuollon tuottajavastuusta Suomessa, ja se ehkä auttaa myös vähän hahmottamaan sitten sitä toimintakenttää tuolla Euroopassakin. Sitten sen jälkeen mä kerron näistä käytännön tavoista hoitaa tuottajavastuu etämyyjänä Euroopassa, ja sen jälkeen meillä on aikaa sitten osallistujien kysymyksille, ja te olittekin niitä aika mukavasti lähettänyt sieltä etukäteen, ja me tehdään niistä sellainen tiedosto, jossa on kysymyksiä ja vastauksia, ja lähetetään ne sitten kaikille osallistujille tiedoksi, että jokaiseen kysymykseen vastataan sitten. Niin otetaanpa Tarja-Riitta sitten tästä valmiiksi, niin mä pieni hetki niin avaan täältä tämän esityksen, niin ole hyvä vaan, Tarja-Riitta. Joo, kiitos paljon. Mä oon Tarja-Riitta Blauberg ympäristöministeriöstä siellä yksikössä, joka hoitaa jäteasioita, ja mulle kuuluu erityisesti nämä tuottajavastuuasiat. Laitan vaan seuraava dia. Mä nyt tässä kerron teille lyhyesti siitä, miten tätä tuottajavastuuta ja etäkauppaa jätelainsäädännössä säädellään valtuutetusta edustajasta, ja sitten vähän ehkä lyhyesti, että mitä kaavailuja on tämän etäkaupan suhteen nyt ollut puheissa tuolla EU:ssa tai käynnissä. Laitan vaan seuraava. Tuottajavastuu ensinnäkin se tarkoittaa sitä, että sen tuottajan, sitä määritellään eri tavoin eri tuotteille, niin on järjestettävä niiden markkinoille saattamiensa tuotteiden jätehuolto ja myöskin sitten vastattava kustannuksista, mitä siitä aiheutuu. Ja tämä tuottajavastuu se koskee sekä tuotteita, jotka saatetaan Suomen markkinoille, että sitten etäkaupalla myytäviä tuotteita joko Suomeen taikka sitten muihin EU-maihin. Ja Suomeen sijoittautuneen etämyyjän sen on tosiaan vastattava niistä tuottajavastuuvelvoitteiden täyttymisestä siinä jäsenvaltiossa, johon se myy tuotteitaan. Ja keskeistä jätedirektiivissä on myös sellainen kohta, missä säädellään siitä, että pienille tuottajille ei saisi aiheutua kohtuutonta haittaa tai taakkaa, ja siinä jätelaissakin edellytetään nyt meillä, että kirjanpitoa ja tiedonantoa koskevat velvoitteet on osoitettava kevennettyinä pienille tuottajille. Tämä saattaa olla merkittävä erityisesti just sitten etäkaupassa, että siellä saattaa olla hyvin paljon pieniä toimijoita, joille sitten näistä ei saisi tulla semmoisia estettä niin kuin hoitaa niitä velvoitteitaan. Laita vaan seuraava. Tässä on tuottajavastuualat, niistä suurin osa, mitä meillä Suomessa on, niin ne tulee tuolta EU-lainsäädännöstä. Meillä tuottajavastuu koskee ajoneuvoja, sähkö- ja elektroniikkalaitteita, paristoja, akkuja, pakkauksia. Tämä on meillä ollut jo pitkään pakkaukset tuottajavastuussa, mutta nyt edellytetään, että viimeistään 2024 vuoden lopussa kaikissa EU-maissa on kaikkien pakkausten tuottajavastuu järjestetty. Ja uutena on tämmöiset niin kutsutut subtuotteet, eli tiettyjä muovituotteita, jotka meillä on nyt just parhaillaan hallituksen esitys eduskunnassa, eli siinä on uusia tuottajavastuualoja, kertakäyttöisiä elintarvikepakkauksia. Tässä täytyy todeta, että nämä on kuulunut meille jo pakkausten tuottajavastuuseen, mutta sieltä tulee lisää velvoitteita. Mutta täysin uutena on kosteuspyyhkeet, ilmapallot, tupakkatuotteet, kalastusvälineet. Eli nämä on sellaiset, jotka on
yhteisiä kaikille EU-maille. Ja kansallisesti meillä on vielä renkaat ja paperi. Ja tästä täytyy todeta, että saattaa, tai onkin muillakin EU-mailla on sitten omia kansallisia tuottajavastuita, joiden tuottajavastuuvelvoitteet sitten pitäisi etämyyjänkin hoitaa niissä maissa. Laitan vaan seuraava. Sitten tämmöinen termi kuin valtuutettu edustaja. EU-lainsäädäntö edellyttää, että etämyyjän on nimettävä tämmöinen valtuutettu edustaja siinä maassa, jossa se myy tiettyjä tuotteita. Ja nämä tuotteet on nyt tällä hetkellä määritetty niin, että ne on sähkö- ja elektroniikkalaitteet ja sitten nämä tietyt muovituotteet. Ja nyt on tulossa just tuolla ihan loppusuoralla EU-lainsäädännössä viimeistellään paristo- ja akkuasetusta ja ne olisi tulossa myös semmoisiksi, että joista etämyyjän on nimettävä valtuutettu edustaja. Suomessa niin muiden kuin näiden edellä mainittujen tuotteiden etämyyjällä silloin vaihtoehtona, että se voi joko nimetä valtuutetun edustajan tai sitten se voi liittyä suoraan itse tuottajayhteisöön. Ja sitten meillä on kansallisesti vielä säädetty, että verkkokaupan alustan ylläpitäjä, se voi nimetä valtuutetun edustajan vastaamaan siinä alustallaan toimivan etämyyjän tuottajavastuuvelvoitteista Suomessa. Täällä on haluttu niin kuin myöskin mahdollistaa sellainen, että verkkokaupan alustan ylläpitäjä voi hoitaa niin vaikka keskitetysti niitä velvoitteita. Joissain maissa saattaa olla sitten taas tälle alustan ylläpitäjälle sitten muita tai säädetty ihan lainsäädännöllä velvoitteita. Eli nämä käytännöt ja vastuut voi vaihdella eri maissa. Laitan vielä, taitaa olla viimeisiä kalvoja. Niin tämä etäkaupan valvontahan on aika haasteellista ja siihen on esitettykin, että EU:sta pitäisi tulla lainsäädäntöä, joka jollain tavalla puuttuisi tähän, että saataisiin etämyyjät paremmin tietoisiksi niistä velvoitteista ja myöskin mahdollistettaisiin heille niiden velvollisuuksiensa hoitaminen paremmin. Eli tässä on esitetty, että myyntialustoille voisi olla tämmöinen tiedotusvelvollisuus etämyyjien tuottajavastuusta ja sitten, että osana sitä myyntialustan rekisteröintiprosessia, niin siinä pitäisi valmistaa, että myyjä on rekisteröitynyt siellä myös tuottajavastuuvelvoitteensa hoitamaan. Ja sitten myöskin ehkä tietoa siitä yhteystiedoista ja mitä vaatimuksia se rekisteröinti vaatii. Ja sitten näiden myyntialustojen on esitetty, että niillä voisi olla velvoitteita myöskin tuottaa jotain dataa näille tuottajayhteisöille, jotka on sitten taas velvollisia raportoimaan niistä markkinoille saatetuista tuotemääristä viranomaisille. Ja tällaisia on esitetty esimerkiksi nyt tuossa akkuasetuksen valmistelun yhteydessä, mutta saattaa olla, että ne jää sitten vielä niin kuin vähän pidemmälle valmistelulle, että eivät vielä sit kuitenkaan tule siihen uuteen akkuasetukseen. Mutta nämä on semmoisia, mitä todennäköisesti on tulossa nyt sitten jatkossa EU-lainsäädäntöön myöskin, että siinä erityisesti tämä myyntialustojen rooli on nähty keskeisenä. Kiitos, mä luulen, että se taisi olla viimeinen. Joo, kiitos paljon, niin mennään sitten eteenpäin. Kiitos paljon, Tarja-Riitta. Tosiaan, niin jos lopuksi tulee jotain kysyttävää, niin pystytkö olemaan tässä mukana loppuun asti vai? Joo, pystyn mielelläni kuuntelenkin, että mitä keskustelua on. Kyllä, että jos tulee sitten jotakin kysyttävää, niin sitten voi Tarja-Riitalle kysymyksiä esittää. Mutta minäpä jaan täältä sitten Teemun esityksen. Hetkinen. Joo, anteeksi, vähän kestää, kun minulla on täällä niin monta näitä. Tuolta noin se löytyy. Olisikohan se tämän näköinen? Joo, tutulta näyttää. Tutulta näyttää.
Joo, tästä tuolta vielä toi esitys. Sä voit hypätä siihen seuraavaan sitten saman tien. Ja mä oon tosiaan Teemu Virtanen ja mä olen tiimivetäjänä tuossa meidän tuottajavastuuporukassa. Meillähän on semmoinen tällä hetkellä, taitaa olla se 7 henkeä, jotka tekee tuottajavastuuasioita. Ja nämä on keskitetty nämä tehtävät Pirkanmaan ELY-keskukselle ja ne on ihan lainsäädännöllä siellä sinne tehty. Ja se oli muistaakseni vuonna 2004 vai 2005, kun ne tuli. Ja mä oon ollut siinä alusta lähtien, eli aika pitkään tehnyt näitä tuottajavastuuasioita. Tuottajavastuuasiathan ei ole mitään hirveän uusia sinänsä. Meillähän on tuottajavastuuta ollut ennen lainsäädäntöäkin. Tämmöisiä on ollut esimerkiksi paperi ja renkaat, jotka on toiminut hyvinkin pitkään ennen lainsäädäntöäkin, mutta varsinaisesti lainsäädäntöön se tuli silloin, kun ne sähköelektroniikkalaitteet tuli silloin tuottajavastuun piiriin ja tuli se direktiivi, niin siinä yhteydessä sitten siirrettiin lainsäädäntöön koko paketti. Pistäpä seuraa. Ja niin kuin tuossa tuli jo ilmi, niin yrityksellä on siis vastuu tuotteen koko elinkaaresta tuottajavastuussa. Eli myös siitä jätehuoltovaiheesta. Eli loppukäyttäjä voi maksutta palauttaa se tuottajan järjestämään jätehuoltojärjestelmään. Ja tässähän on se ajatus siinä, että tämä on yksi ainakin 3 jätehuollon taloudellisesta ohjausjärjestelmästä. Tämmöisiä muita on esimerkiksi jätevero ja panttijärjestelmä. Eli tämän ajatus on siinä, että kun ne kustannukset myös jätehuoltovaiheessa tulee tuottajille, niin tuottajille tulee määrätyllä tavalla semmoinen intressi myös kehittää niitä omia tuotteitaan siten, että se jätehuoltopuoli, niin että jäte tulee vähemmän, ne on helpommin kierrätettäviä, jolloin myös jätehuollon kustannuspuoli sitten on alhaisempi. Pyritään pois hankalasti käsiteltävistä jätteistä ja päästä siihen kiertotalouden ajatukseen. Jätehuollon tuottajavastuu koskee tällä hetkellä, tämä on aika lailla niin kuin Baltia Rallaa arvioi, eli 15 000 suomalaista yritystä sekä sitten ulkomaisia etämyyjiä, jota ei ole kyllä arvioitu, mutta niitä on todella paljon. Ja nyt uusi jätelaki, jos sieltä pakkauksesta 1 000 000 euron liikevaihtoraja poistuu, niin sieltä tulee semmoinen 30 000 uutta yritystä tuottajavastuun piiriin. Sitäkään ei ihan tarkkaan osaa sanoa, mikä määrä se on, mutta paljon joka tapauksessa. Ja suurin osa yrityksistä hoitaa tuottajavastuulain edellyttämällä tavalla, tai ainakin sitä volyymistä, mitkä näillä aloilla on. Täytyy tietysti aina muistaa, että isot yritykset laskee myös suurimman osan markkinoille. Se on se 10% ja 9% sääntö. Eli 10% yrityksistä laskee 9% markkinoille. Eli kun sieltä saadaan iso osa yrityksistä hoitamaan tuottajavastuun, niin myös siitä volyymista saadaan kyllä hyvinkin suuri osa tuottajavastuun piiriin. On reilua ja myös meidän intressissä se, että kaikki tuottajavastuussa olevat yritykset osallistuu kustannusten jakamiseen tasapuolisesti, jolloin ei synny tällaista taloudellista vääristymää ja kaikilla on niin kuin hyödykemarkkinoilla sitten tasapuoliset toimintaedellytykset. Pistätkö seuraava? Tuossa tuli jo se, että mitä tämä koskee. Meillä on siis 6 alaa. Sitten me valvotaan kyllä myös juomapakkausten panttijärjestelmää, että se on vähän 7. Se on vähän enemmän verolakeja kuin tuottajavastuulainsäädäntöä, mutta joka tapauksessa jätehuoltoon liittyvää. Ja pääsääntöisesti on ne valmistajat, maahantuojat, etämyyjät, jonka tarvii hoitaa. Vähän eri aloilla on pikkusen eri lailla määritelty. Jos pakkausten osalta tuottajavastuu koskee pääsääntöisesti pakkaajia ja pakattujen tuotteiden maahantuojia. Jatkossa mahdollisesti tämmöisiä niin kuin palvelupakkausten valmistajia, mutta se sitten katsotaan, kun lainsäädäntö tulee. Ja kertakäyttömuovit, eli tämä SUP on tulossa uudeksi tuottajavastuualaksi. SUPihan on laajempi kuin kertakäyttömuovit, niin kuin tuossa Tarja-Riitta sanoikin, että sieltä tulee sitten uusia muoviset kalastusvälineet ja sitten tupakkatuotteet. Että se ei koske pelkästään tämmöisiä kertakäyttötuotteita sinänsä.
Seuraava, kiitos. Sitten tavoitteena, niin tässähän on tämä ehkäise jätteen syntymistä, edistää jätteiden hyödyntämistä, eli tämmöiset ympäristölliset tavoitteet. Sitten on tuo jätehuoltotavoitteet, eli on riittävän laaja ja tiheä keräysverkko, ja se tuotteen viimeinen haltija saa tietoa keräyspaikoista jätehuollosta. Täytyy muistaa, että jätehuolto on välttämättömyyspalvelu ihan riippumatta siitä, hoitaako sitä julkinen sektori vai esimerkiksi tuottajat. Sen täytyy toimia ja se täytyy olla riittävän kattava ja hyvä. Ja myös sitten tuo informaatio noille loppukäyttäjille pitää olla riittävää. Ja sitten on tämä markkinatalous, eli tämä tasapuolisuus, ja sitähän me valvotaan tällä vapaamatkustajavalvonnalla. Seuraava, kiitos. Ja tämä on tosiaan lakisääteinen velvoite. Ja aika paljon niin kuin tuntuu välillä menevän sekaisin tuotevastuu ja tuottajavastuu. Tuottajavastuu koskee jätehuoltoa, tuotevastuu koskee tuotteiden ominaisuuksia. Tuotevastuuta valvoo lähinnä Tukes, tuottajavastuuta me. Eli ja myös tämä tuottajan käsite on pikkusen silleen hämäävä, koska sen ei tarvitse olla mikään valmistaja. Tuottaja on myös maahantuoja ja etämyyjä. Sitten tuottajalla on velvollisuus, mutta myös ensisijainen oikeus järjestää tuotteiden jätehuolto. Eli muut saa kerätä ja vastaanottaa tuottajavastuualaisia jätteitä vain ja ainoastaan, jos se tehdään yhteistoiminnassa tuottajan kanssa. Tällä pyritään siitä pääsemään eroon sellaista kermankuorinnasta, että kaikki arvotavaran keräisi muut ja sitten kaikki, joka maksaa, niin tungettaisiin sinne tuottajan järjestelmään. Jonkun verran valvotaan tätäkin. Tuolla on aika vikkelää porukkaa kyllä tuolla jätejoonasten puolella kyllä, että veikkaan, että me ollaan se pienin huoli, että varmaan verottaja on suurempi huoli siellä niin kuin heidän puolellaan. Tuottajavastuu kattaa keräyksen, kuljetuksen, jätteenkäsittelyn, kierrätyksen. Eri maissa on pikkusen erilaisia laajuuksia, joillain on kunnilla enemmän keräysvastuuta kuin meillä. Meillä se on niin kuin tämmöinen värisuora, mikä toisaalta on sinänsä ihan fiksua, koska niissä maissa, jos esimerkiksi kunnat niin vastaa keräyksestä, niin siellä on tullut ilmi, että kunnat myy arvotavaran siitä välistä sitten omaan piikkiin, että saavat tuloja. Tuottajilla ei ole sitä järjestämisvastuuta. Kunta saa täydentää tuota keräys- ja vastaanottojärjestelmää, jos tuottaja ei itse järjestä keräystä, mutta kerätyt tuotteet pitää kuitenkin toimittaa tuohon tuottajan järjestelmään. Tämä on lähinnä ollut sitä kiinteistökohtaista. Nythän se muuttuu, kun sinne tulee tämä kiinteistökohtainen pakkausjätteen keräys lainsäädännössä ja sitten tuottajat maksaa kunnille siitä korvausta. Seuraava, kiitos. Ketkä sitten on tuottaja, mitä nämä tuottajayhteisöt sitten on? Niin tuottaja se voi olla siis valmistaja, maahantuoja, pakkaja tai etämyyjä. Mutta aina tarvitsee muistaa, että yhdellä tuotteella on aina kerrallaan vain yksi tuottaja. Et se ei voi olla niin, että ulkomainen valmistaja ja suomalainen maahantuoja olisi molemmat tuottajia, vaan tuottajana on aina yksi taho. Ja esimerkiksi jos on ulkomainen valmistaja ja sillä on suomalainen maahantuoja, niin maahantuoja on tuottajan vastuussa, ei se ulkomainen valmistaja. Sama juttu on tuossa etämyyjässä. Etämyyjähän on sellainen, joka myy suoraan loppukäyttäjille ilman, että siinä on ketään maahantuojaa välissä. Niin silloin se etämyyjä on tuottajan vastuussa. Mutta tuottajalla on tosiaan velvollisuus huolehtia jätehuollosta sen kustannuksista. Seuraava, kiitos. Tuottajan vastuu, se on Suomessa suhteellisen helppo hoitaa. Meillä on se, että meillä on hyvin keskitetty järjestelmä. Myös valvonnassa meillä on yhteinen tuottajarekisteri ja kaikissa maissa ei suinkaan näin ole. Meillä on helppo antaa neuvoja ja meidän nettisivuilta löytyy kyllä hyvin laajasti tietoa, miten tuottajavastuu voi hoitaa jokaiselta alalta. Sitten meillä on lainsäädännössä se, että tuottajan tulee liittyä tuottajayhteisöön ja siitä on olemassa poikkeusmahdollisuus, mutta se on hyvin tiukka. Ja voin sanoa suoraan, että ei kannata erikseen rekisteröityä, jos vähänkään laskee niin omalle työlle mitään arvoa, koska tuottajayhteisön kautta se hoituu niin paljon. Eli kun liittyy tuottajayhteisön jäseneksi, niin se hoitaa keräysjärjestelmä, kierrätykset, raportoinnit,
Ainoa, mitä sinne pitää raportoida, että paljon on laskenut markkinoille ja maksaa sitten ne kustannukset, mitä aiheutuu järjestelmän pyörittämisestä. Mutta sitten täytyy muistaa se, että jos yritys on tuottajavastus useista eri aloista, niin tuottajavastuu on hoidettava erikseen jokaiselta alalta. Ollaan toivottu, että tähän syntyisi sellainen yhden luukun järjestelmä, mutta se on aika pitkälti tuottajista itse kiinni se, että tuottajayhteisöt perustaisiko ne jonkun yhteisen jäsenkonttorin tai jotain muuta. Onneksi tuottajayhteisöt tekee aika paljon yhteistyötä siten, että yhden tuottajayhteisön kautta voi sitten hoitaa myös toisen tuottajayhteisön jäsenasioita ja raportointeja ja muita. Periaatteessa on 3 tapaa hoitaa tuottajavastuu. Liittyä tuottajayhteisöön. Se on ylivoimaisesti, sanoisin, että se on ylivoimaisesti paras tapa, yksinkertainen. Sitten on se, että perustaa tuottajayhteisön, koska tuottajayhteisöjä voi olla myös kilpailevia, mutta se ei ole ihan pikkujuttu. Se täytyy perustaa yhdessä muiden tuottajien kanssa ja siinä on sitten lainsäädännössä ihan omat kuvionsa. Ja tuottajayhteisöhän on sellainen, että se ei ole mikään kerho, vaan silloin kun tuottajayhteisön perustaa, niin kaikkien saman alan tuottajien tulee olla mahdollisuus liittyä samoin ehdoin kuin siellä jo olevat. Että sitä ei voi niin kuin perustaa itselleen vain. Tai sitten poikkeustapauksessa voi suoraan rekisteröityä meille, mutta silloin pitää järjestää itse keräys, kierrätys, jätehuoltosopimukset, omavalvontasuunnitelmat ja raportoinnit ja paljon muuta. Eli se ei ole ihan niin kuin ensimmäisen tuu vastaan. Ehkä semmoinen, joka laskee markkinoille 2 laitetta vuodessa, jotain erikoislaitteita, esimerkiksi lääketieteellisiä, jotka maksaa 10 miljoonaa ja painaa tonnin ja tiedetään tasan tarkkaan kaikki asiakkaat ja muut, niin ehkä sellainen pystyy sen sitten hoitamaan, mutta silloinkin se on vähän, että kannattaako. Seuraava, kiitos. Tuottajayhteisö, niin sehän on sellainen, se on siis tämmöinen oikeuskelpoinen taho, jonka tuottajat itse perustaa ja johon saa kuulua vain tuottajia. Tällä on pyritty siihen, että siellä tämmöiset ulkopuoliset, esimerkiksi vaikka jätehuollon operaattorit, ei voi niin kuin hankkia itselleen asiakkaita tämmöisen tuottajayhteisön kautta, vaan tuottajayhteisö perustetaan hoitamaan jäsentensä vastuut ja sen täytyy olla voittoa tavoittelematon. Se ei saa jakaa osinkoja joillekin eikä mitään muuta. Hyvin tasapuolinen toiminta jäsenten suhteen. Mutta se on se, joka sitten ottaa jäsentensä tuottajavastuut hoitaakseen. Se pitää jäsenluetteloa verkossa, tiedottaa, toimittaa meille seurantatiedot koottuna. Sen täytyy olla myös vakavarainen tai nykyisen sanamuoto on olla riittävät taloudelliset edellytykset. Eli sen pitää pystyä hoitamaan velvoitteet vähintään 6 kuukauden ajan aina eteenpäin. Se on toiminut hyvin. Meillä on, tämä on vähän poikkeuksellinen, että vain tuottajat saa perustaa tuottajayhteisön. Joissain maissa saa perustaa kuka tahansa ja se on johtanut semmoiseen konsulttihässäkkään siellä ja siellä on isot kansainväliset jätealan toimijat on niitä perustellut ja se ei aina ollut ihan tervettä se kilpailu. Meillä se on niin kuin selkeämpi. Vastuut on selkeitä. Seuraava, kiitos. Se on se tasapuolisuus, mikä on tuolla tuottajayhteisössä, eli toiminnan laatu ja laajuus huomioon ottaen tasapuolisesti niin, että on kaupan esteet ja kilpailun vääristyminen. Ei esimerkiksi kotimainen valmistajan kierrätysmaksut ei voi olla halvemmat kuin esimerkiksi maahantuoja. Kaikilla on se samat perusteet niihin maksuihin ja sitten vielä sen sisällä koitetaan niin, että jos joku on kallista käsitellä, niin sillä on sitten korkeammat maksut niillä, joilla on sitten helpommin kierrätettäviä, edullisempia, muuten niin sanotusti parempia tuotteita. Sitten myöskin se, ettei tule tämmöisiä kaksinkertaisia maksuja silloin, kun tehdään yhteistoiminnassa asioita. Tuottajayhteisöt tekee paljon myös ihan jätehuoltopuolella näitä asioita yhdessä, niin ei sitten ota tuplamaksuja, että kumpikin ottaa täydet maksut, vaan ne niin kuin jaetaan tasapuolisesti. Tasapuoliset yhdenvertaiset ehdot
Sitten myös nämä liittymis- ja hallinnolliset maksut ei saa olla liian suuret. Se on tämmöisen markkinoiden laskumäärään laatuun suhteutetut kustannukset. Se on aika vaikea kysymys ja se on tullut tuossa uudessa. Sitten katsotaan, miten valvotaan. Eli me valvotaan valtakunnallisesti. Meille raportoidaan markkinoille saatettujen tuotteiden määrät, keräys- ja kerätysmäärät vuosittain. Tuottajayhteisöt, ne raportoi siis jäsentensä puolesta. Tuotteen tulee saavuttaa nämä kierrätys- ja hyödyntämisvaatimukset. Ne on vastuutettu sinne. Käytännössä siis tuottajayhteisöt tekee sen. Siinähän on just se, että sinne valitaan sitten sellaiset operaattorit, jotka kykenee niillä on riittävä tekniikka ja muuta, ja sitten katsotaan myös niitä keräysasteita, että minkälainen keräysverkko pitää olla, pitääkö parantaa, riittääkö nykyinen. Ja sitten myös se, että näillä jätteillä on riittävän laaja ja tiheä keräysverkko. Me ollaan vähän voi sanoa, että me ollaan sellaisia sen jätteen viimeisen haltijan. Taisiko Teemu tippua langoilta tässä vaiheessa? Kuuluuko mun puhe sinne päähän? Kuuluu. Okei, Teemu sitten. Teemu taisi tipahtaa. Katsotaanpa hetki, että ilmestyykö Teemu takaisin. Jos ei, niin ei siinä monta diaa kyllä enää ollut keskenkään. Mä oon nyt linjalla kyllä, että. Aha, sä oot takaisin linjoilla. Joo, Sulla on muutama minuutti vielä sitten. Joo, tiedän, 3 aikaa tässä, niin katsotaan sitten uudestaan. Joo. Ihan niin kuin vähän tökkisi tässä nämä yhteydet nyt. No, ikävä juttu. Joo, ja tietenkin mä jaoin väärän täältä. Mulla on nyt myös vähän tämmöisiä teknisiä hankaluuksia, mutta tässä ole hyvä, jatka vielä. Sitten niin laiminlyönnistä vielä se, että jos ei, meillä on kyllä vähän tiukka linja kyllä, että jos ei tuottajan vastuuta hoida, niin sen jälkeen niin meillä on kyllä sitten noin lain antamat mahdollisuudet sitten vähän rapsasta, eli meillä on tämmöinen laiminlyöntimaksu mahdollisuus, että jos ei liity tuottajarekisteriin, eli se on hakemus tai ei liity tuonne tuottajayhteisöön, niin se on sitten prosenttisen vuoden tilikauden liikevaihdosta 500 000 euroa, ja jos ei raportoi, niin se on 500-10 000. Mutta ei tämä nyt vahingossa tule, ja ei näitä montaa on kyllä vastaan tullut, ja useimmiten on ollut aika konkurssikypsiä nämä yritykset. Sitten seuraava. Tässä on nämä tehtävät, mitä meillä on: päätökset ja valvonta, tilastot ja raportointi, vaikuttaminen. Mehän ollaan mukana myös sitten näissä erilaisissa eurooppalaisissa pohjoismaisissa yhteistyöjutuissa ja sitten näissä EU-kuvioissa EU-maiden kanssa, mistä toi Tiina kertoi enemmän. Ja sitten on viestintä ja kehittäminen, että me myös neuvotaan paljon. Sitten seuraava. Ja tässä on vielä lopuksi nämä meidän sidosryhmät. Meillä on asiakkaat, eli tuottajat, tuottajayhteisöt, operaattorit. Ja sitten se jätteen viimeinen haltija, jonka oikeuksia me oikeastaan sitten valvotaan, että sillä se mahdollisuus maksuttaa ja helposti se on päästä jätteestä eroon. Sitten on kauppa ja teollisuus, paljon niiden kanssa tehdään työtä. Sitten on viranomaiset kotimaissa, EU-puolella ja myös kuntapuolella, ja sitten lainsäädäntö ja ohjaus. Ja tutkimuslaitoksen kanssa tehdään välillä yhteisiä hankkeita, mutta tässä nämä taisi olla, muistaakseni ei enää mitään ole. Joo, kiitos. Kiitoksia Teemulle. Sitten oli aika mennä näihin etämyyjän asioihin tarkemmin. Niin, mäkin pääsin taas oikealle dialle. Niin. Joo, eli jos tämä esitys nyt täällä menee. Näkyykö teille se esitys nyt vai tämä mun näkymä?
Näkyy esitys. Okei, no niin, hyvä. Okei, eli jos käytäisiin sitten vähän käytännön tasolla vielä sitä, että miten hoitaa sitten se tuottajavastuu etämyyjänä Euroopassa. Eli tuottajavastuuhan koskee kaikissa EU-maissa etämyyjiä viimeistään ensi vuoden alusta lähtien. Ja Suomessa etämyyjien on pitänyt hoitaa tuottajavastuunsa jo viime vuoden kesästä alkaen, eli meillä on pikkasen jo kokemusta näistä asioista. Ja etämyynnissä tosiaan toimija myy tuottajavastuun piiriin kuuluvia tuotteita etäkaupalla, vaikka netin kautta, suoraan loppukäyttäjälle toiseen valtioon. Ja tässä vielä ihan sitten tästä etämyynnistä, että mitä katsotaan etämyynniksi, niin me on käytetty tätä kuluttaja- ja kilpailuviraston, vaihtuuko teillä tämä dia muuten? Ei. Okei, no niin nyt, joo. Eli äsken oltiin tässä diassa. Mulla on joku pieni tekninen ongelma nyt täällä näköjään koko ajan tänään, mutta äsken oltiin tässä diassa, että tosiaan se on nyt meillä voimassa ja pian koko EU:ssa, ja sitten mentiin katsomaan, että mitä se etämyynti on. Eli silloin se sopimus syntyy yhtä tai useampaa etäviestintäkäyttämällä myyntijärjestelmässä, eli käytännössä netissä nykyään, mutta muitakin keinoja toki on. Ja silloin osapuolet ei ole yhtä aikaa läsnä. Sillä tuotteen toimitustavalla ei ole sinällään merkitystä, että se voi olla myöskin noutomyymälästä. Toki etäkaupassa se nyt ei ole niin aina täällä valtioiden välillä todennäköinen vaihtoehto. Myöskin silloin, jos vaikka yrittäjä mainostaa siellä nettisivuillaan jotain ja sieltä voi sitten sähköpostilla vaikka tilata, niin sekin katsotaan etämyynniksi. Ja sitten nämä kansalliset tuottajavastuualat, niin tuossa Tarja-Riitta puhukin ja Teemukin puhui näistä EU-aloista, niin ei mennä ehkä niihin niin tarkasti, mutta siinä oli mainintaa jo siitä, että näiden EU-laajuisten alojen lisäksi on näitä kansallisia tuottajavastuualoja olemassa aika paljonkin. Eli siellä saattaa olla tekstiilejä ja huonekaluja, renkaita, niin kuin meillä Suomessa, kemikaaleja, aika monia erilaisia tuottajavastuualoja on olemassa. Esimerkiksi Ranskassa on 12 tuottajavastuualaa ja on käsittänyt, että siellä ollaan laajentamassa sitä aika paljon. Eli uutta lainsäädäntöä luodaan jatkuvasti eri maissa. Ja sitten sananen vapaamatkustajuudesta, eli nyt kun tämä on aika uusi asia, niin etämyyjät ehkä EU:n ja Euroopan laajuisesti ei pääsääntöisesti ehkä vielä ole kovin tietoisia tästä velvollisuudestaan. Ja jotkut toki välttelee sitä ihan tietoisestikin, eli silloin ne on vapaamatkustajia. Ja tuottajavastuunsa asiallisesti hoitavat tuottajat joutuu sitten tässä tapauksessa maksamaan niiden vapaamatkustajienkin osuuden niistä tuotteiden jätehuoltokustannuksista, niin se on se ongelma, mihin mekin sitten taas valvojina pyritään puuttumaan. Tuolla etukäteiskysymyksissä oli tullut kysymys siitä, että koskeeko tuottajavastuu myös pieniä tuottajia. Niin periaatteessa kyllä koskee, että EU:n tasolla tuottajavastuulle ei ole olemassa mitään alarajoja varsinaisesti, mutta joissakin maissa ja aika useissakin maissa on kuitenkin olemassa erilaisia liikevaihtorajoja tai painorajoja, esimerkiksi pakkausten, sähkö- ja elektroniikkaromun tai akkujen osalta. Sitten saattaa olla kevennettyjä menettelyjä, esimerkiksi raportoinnin suhteen, ja myöskin kansallisia tulkintoja siitä, että kuka katsotaan tuottajaksi. Joten se täytyy sitten ikävä kyllä selvittää maa- ja alakohtaisesti, että koskeeko se tuottajavastuu nyt meidän yritystä tässä ja tässä maassa. Ja sitten jos ajatellaan, että miten hoidan sitten ihan käytännössä sitä tuottajavastuuta etämyyjänä EU:ssa, niin mitään ihan yksittäistä vastausta ei ole annettavissa, koska joka maassa on niin erilainen tuottajavastuujärjestelmä ja lainsäädäntö. Eli siellä saattaa olla hyvin erilaisia tapoja järjestää näitä asioita. Viranomaisetkin saattaa olla eri tahoilta eri maissa ja on niitä omia tuottajavastuualoja ja vastaavaa.
Lähtökohtana kuitenkin on, että liitytään sinne paikalliseen tuottajayhteisöön tai asetetaan valtuutettu edustaja silloin, kun sitä edellytetään. Serrin osaltahan se on pakollista ja on tulossa sitten myös akkujen ja supin osalta se valtuutettu edustaja. Ja sitten raportoidaan niitä markkinoille saatettujen tuottajavastuun alaisten tuotteiden määriä. No sitten näitä haasteita, nyt ehkä tästä olettekin päässyt jyvälle, että tämä on vähän haasteellinen toimintakenttä, koska on niin monia erilaisia tapoja hoitaa eri maissa näitä asioita. Ja itse ainakin koen, että tiedon puute on tosi suuri este tällä hetkellä. Sitä ei ole saatavissa kovin helposti mitenkään kootusti. Ja lisähaastetta tuo tietenkin se, että yleensä se tuottaja on tuottajavastuussa usealta eri alalta. Eli yleensä ainakin sieltä ne pakkaukset sitten tulee sen oman alan lisäksi vielä mukaan. Ja se hankaloittaa sekä yritysten että valvontaviranomaisten työtä. Mulla on tässä tällainen esimerkkiyritys, joka valmistaa akkukäyttöisiä taskulamppuja ja myy niitä Ruotsiin, Saksaan ja Viroon omilla verkkosivuillaan ja lisäksi saksalaisella verkkoalustalla. Ja se tarkoittaa sitä, että tuottajavastuu pitää hoitaa serrin, akkujen ja pakkausten osalta. Ja mä oon tähän koonnut näitä eri maissa, tai miten eri maissa pitää tätä asiaa hoitaa. Ja esimerkiksi Saksassa sitten pitää pakkausten osalta rekisteröityä ja liittyä tuottajayhteisöön ja siellä voi olla tiettyjä lisävelvollisuuksia tai helpotuksia ja serrin osalta pitää esimerkiksi muistaa asettaa vakuus ja sitten taas myyntialustalle pitää Saksassa toimittaa tämmöinen rekisteröintinumero tuottajavastuun hoitamisesta. Sitten taas Virossa esimerkiksi pakkausten osalta niin on tämmöisiä alarajoja, minkä alle ei tarvikaan sitten, ei tarvi muuta kuin kirjanpito olla olemassa. Ja sitten taas Ruotsissa niin muun muassa akkujen osalta on sitten tuottajavastuun liittyminen vapaaehtoista. Sitten lisäksi pitää muistaa raportointiin liittyviä asioita ja voi olla jotakin eroja siinä, että onko B2B tai B2C myyntiä ja myöskin tuottajan määritelmä voi vaihdella. Eli tässä näkee vähän sitä monimutkaista toimintaympäristöä, missä sitten liikutaan. No, sitten vähän tästä etäkaupan valvonnasta EU-maissa. Meillähän se on siinä mielessä vähän haastavaa, että meillä ei ole valvontaviranomaisina mitään toimivaltaa toisissa maissa sijaitseviin etäkauppiaisiin. Eli me ei täältä Suomesta voida asettaa mitään hallintotoimenpiteitä vaikkapa italialaista kauppiasta kohtaan. Ja silloin se etämyynnin valvonta tapahtuukin ensisijaisesti neuvonnalla ja yhteydenotoilla ja muistutetaan, että tämmöinen asia pitäisi hoitaa. Ja mikäli me ei sillä sitten päästä tulokseen, niin sitten valvonta tapahtuu virka-apupyynnöillä toisen maan valvontaviranomaiselle. Ja he voi sitten oman lainsäädäntönsä nojalla velvoittaa yritystä hoitamaan nämä velvollisuutensa, jos heidän lainsäädäntönsä sen sallii. No, Suomen viranomaisen rooli sitten taas, kun jos ajattelee, että yrityksenne nyt sitten myy etäkaupalla toiseen EU-maahan, niin on aika pieni, että yrityksen tulee noudattaa niitä kohdemaan lainsäädäntöjä ja ohjeita. Eli me Suomen viranomaisena ei voida tehdä tulkintoja tai päätöksiä toisen maan viranomaisen puolesta. Mutta me kuitenkin tuottajavastuutiimissä tietenkin pyritään auttamaan epäselvissä tilanteissa. Meihin voi olla yhteydessä. Se vastuu kuitenkin on aina siellä yrityksellä, että se on hyvä pitää mielessä sitten. Tuossa aikaisemmin olikin jo mainittu näistä myyntialustoista ja niistä muutama sana. Se on aika paljon ollut tässä puheenaiheena nykyään. Euroopassa pyritään ratkomaan tätä etämyyntiä myyntialustoilla erilaisilla ratkaisuilla ja sillä tavalla saataisiin sitä tuottajavastuuta jaettua myös EU:n ulkopuolisille kauppiaille, muun muassa sinne
ehkä sinne Aasian suuntaankin jossain vaiheessa ainakin sitten laajemmin. Esimerkiksi Saksassa ja Itävallassa on sellainen lainsäädäntö, että myyntialustan ylläpitäjän täytyy sakon uhalla tarkistaa, että tuottajavastuu on hoidettu. Ranskassa ja Espanjassa on päädytty siihen, että se koko tuottajavastuu siirtyy myyntialustan ylläpitäjälle, jos myyjä ei ole sitä hoitanut. Ja on oletettavissa, että tätä kehitystä jatketaan sitten EU-lainsäädäntötasolla. No, minkälaisia ratkaisuja me on sitten täällä mietitty näihin haasteisiin? Me on valmisteltu Euroopan komissiolle ehdotus, joka sisältää sen, että komissio laatisi tällaisen EU-laajuisen tuottajavastuun tietosivuston ja päivittäisi sitä. Että sieltä voisi sitten sekä yritykset että viranomaiset löytää tietoa, että miten missäkin maassa ne asiat pitää hoitaa. Lisäksi me ehdotetaan, että komissio perustaisi tarvittavat valvontaverkostot, että meillä olisi niiden viranomaisten yhteystiedot ja toimivat yhteistyöt heidän kanssa. Me on lisäksi perustettu tuottajavastuun yhteistyöverkosto Pohjoismaiden ja Viron kanssa, joka on tässä tänä vuonna nyt aloittanut toimintansa. Lisäksi me selvitetään hankkeessa ensi vuonna mahdollisuutta kehittää tämmöinen webcrawler, eli hakurobotti tuottajavastuun vapaamatkustajavalvontaan. Ei ainoastaan etäkaupan osalta, mutta ihan kokonaisuudessaan. Se hyödyttäisi siinä mielessä meitä kaikkia, että jos me pystytään tehokkaammin valvomaan tätä toimintakenttää, niin sitten se on reilumpi kaikille yrityksille, kun kaikki huolehtii niistä omista vastuista. Sitten, miten sitä tietoa sitten voisi löytää niistä velvoitteista eri maissa? No, olen aika paljon käynyt läpi eri maiden viranomaisten verkkosivuja ja muita sivustoja, ja aika vaihtelevasti sieltä on löydettävissä tietoa. Joillakin mailla on hyvin, esimerkiksi Ruotsissa, mutta sitten joillakin mailla on tosi kehnosti tai sitä ei vaan löydy. Usein löytyy vähän paremmin, kun käyttää sitä menee niille omankielisille nettisivuille ja käyttää sitten kääntäjää siellä. Mutta tässä on laittanut ihan naapurimaiden sivustoja, mistä voi löytyä sitten heidän maiden käytäntöjä. Usein sitten myös tuottajayhteisöjen, valtuutettujen edustajien tai konsulttien sivustoilta löytyy aika hyvin semmoista yhteenkoottua tietoa, että miten toimit tässä ja tässä maassa. No, koska me on havaittu, että tällainen ongelma on, niin me ollaan nyt alettu keräämään myös meidän verkkosivustolle EU-maiden tuottajarekistereiden ja valvontaviranomaisten yhteystietoja. Se on hyvin vielä keskeneräinen, mutta SERRin osalta siellä on jo aika paljon tietoja ja muutenkin täydennetään sitä aina kun vaan ehditään. Ja lisäksi meillä on Suomessa kattavat englanninkieliset verkkosivut kyllä sitten taas ulkomaisille etämyyjille olemassa. Käytännön tukena sitten ihan siellä kentällä niin voi käyttää tämmöisiä compliance-konsultteja, jotka auttaa selvittämään sitten yrityksen puolesta, että miten pitää toimia siellä markkinoilla, mitkä on tuotteitansa myymässä. Valtuutetun edustajan palveluita on aika hyvin saatavissa Euroopan laajuisesti, että ei tarvitse sitten eri maihin erikseen tällaista hankkia. Ja mitä itse olen huomannut, että kun on tuolla netissä käynyt tuottajayhteisöjen ja palveluyhtiöiden sivuilla, niin joillakin on aika hyvin tällaisia eurooppalaisia verkostoja ja yhteistyökumppaneita, joten sieltäkin varmaan kannattaa sitten kysästä apuja. Sitten tänne loppuun olen laittanut ihan tietolähteitä, että mistä voi sitä tietoa lähteä etsimään sitten näihin asioihin liittyen. Saatte tietenkin nämä materiaalit sitten, niin voitte tutustua tarkemmin. Kiitoksia kaikille. Ja mä voisin nyt keskeyttää tämän tallentamisen, niin sitten voidaan keskustella, jos jollakin tulee kysyttävää.